tämmönen kaveri. Ja vastaansahan saa sinisen kulmaan Pietarsaaren nykyn, anteeksi, Kukkulan nykyn Jarkko Laho. Ja ottelu kestottaa 4x3 minuuttia. Hyvä Jarkko! Hyvä Jarkko! Hyvä! Ой, сотана, сотана. Hyvä, hyvin suojaa. Hyvä. Anteeksi. Sotka.
Hyvä Jarkko. Hyvä. Hyvä, hyvä. Anna mennä, hyvä. Hyvä. Oi, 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 oi. Hyvä Suomessa. Saatana. Oi, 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 oi. Paska jätkä. Siis tuo toinen. Hyvä Jarkko! Anna mennä! Anna mennä! Hyvä Jarkko! Hyvä Jarkko! Anna mennä! Hyvä! Hyvä! Alaskaan. Ai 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 ai. Helvetin teille, pärkeli. Noni. Älä, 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 älä. Hyvä Jarkko. Hyvä. Ja sinisen kulman nyrkkeilijä on Jarkko Lahti, Kokkolan niin. Valmentajat Mikko Essel. Joo, toi tietää todella mitä toi tekee toi nuori kaveri. Suhteellisen perseestä. Tämä on Jarkko Lahden ensimmäinen omittu. No elää nyt tommosia kerran täällä vittu. Hyvin tää menee siihen näin. Oi saa. No niin, katsotaan mitä kaverit puhuu. Tästä mitään näin. Avustajat kehästä. No niin. Okei. Okay. Hyvä Jarkko! Oi oi. Hyvä. Elävä syy, elävä syy. Hyvä. Ai, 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 ai. Hyvä Jarkko. Perkele pentu. Hyvä Jarkko. Vittu toi lujaa toi kaveri. Oi oi oi. Veä veä.
Hyvä. Hyvä Jarkko. Oi saatana, kun se saa hittejä. Mene vaan. Mene vaan. Saatana. Vittu mikä. Oi. Kyllä kamera kiinni, heppa! Kyllä, kun on se kuva nousee, on tarhan minun sydän.